Mitäs täällä tapahtuu? Mitä kummaa täällä oikein tapahtuu? Minä olen täällä teippailemassa tällaista pelijuttua lattiaan. No minkälainen peli tämä oikein Tämä on sellainen peli, että minä tulen tämän ohjelman aikana sitten haastamaan yhden pojan tällä tanssipelillä. Voi jumprahui. Saapa nähdä mitä tapahtuu. No kylläpä jännittää. Temmalän. Tervetuloa suoraan lähetykseen, hyvät katsojat sekä pahat katsojat. Tänään vieraana studiossa Mokoma-yhtyeestä Marko sekä Tuomo eli Rockia. Sen jälkeen Smack-yhtyeestä vieraana Kalle eli Rockia, mutta mukana on myös diskotanssia. Vai mitä toveri Halli? Yeah. Voi kyllä toki. Olette aivan oikeassa. Tilannehan on se, että tämä meidän Martikainen Kati Inkeri on semmonen tyttö, joka tykkää käydä hörppimässä kuumia päiväkahveja, joskus jopa iltapäiväkahveja. Tänään hän ei ole kuitenkaan tehnyt niin, vaan hän päätti lähteä kaupungille sellaiseen paikkaan, jossa hän saa hänen raajansa sätkivät vapaasti ja hän kiljuu ilosta. Mitä tämä kaksimielinen ja päätön tulkinta sitten pitääkään sisällään, sen näette nyt. Nyt on tapahtunut sellainen juttu, että Helsingissä on nuorison vallannut tämmöinen uusi harrastus, joka on kaiken lisäksi terveellinen. Kaikki on siihen ihan intona. Se on tällainen tanssipeli, missä pompitaan ihan hulluna hikeen saakka ja työnnetään rahaa niin paljon kuin vaan. En tiedä kuinka paljon, mutta kohta sekin selviää. Katsotaan mitä ihmettä tässä kaiken tämän takana on. Terve Lauri Turunen. Terve. Sä oot ihan hiesten märkänä. Minkä ihmeen takia? No, tuli vähän tässä pelata tätä tanssipeliä, että siinä pelasin 5 kappaletta putkeen, niin kerkesi siinä hiki tulla. Minkä takia sä pelaat tätä peliä? No, ensinnäkin tää on mun mielestä todella hauskaa ja tässä on niinku kunto nousee, tai ensinnäkin haastavaa, siis että tässä niinku loputtomasti voi yrittää päihittää itseään tai kaveria vähän leikkimielisesti. Kuinka kauan sä oot pelannut tätä? Miten nopeasti tässä voi tulla mestariksi? No sanotaan, että se riippuu ihan henkilöstä, että kuka oppii nopeammin, että ei kaikista voi tulla mestareita. Mutta mä oon pelannut semmoista 1,5 vuotta, välillä vähän aktiivisemmin ja välillä vähän ei aktiivisemmin. Okei, onko sulla jotain tanssitaustaa itselläsi? No, mä harrastan kansantansseja ja historiallisia tansseja. Et siinä mielessä joo. Okei, no mitä sä luulet, että jos mä niin kun tästä ihan kylmiltään sitten rupeaisin niin kun rikkomaan sun ennätystä, joka on? No ei ole mitään tiettyä ennätystä, että voi pelata erilaisia kappaleita ja niistä saada pisteitä. Ja tietysti kuka pelaa tyylikkäimminkin on niin kuin ihan eri asia, mutta sanotaan näin, että epäilen, että rikot niitä ennätyksiä ainakaan ensimmäisellä yrityksellä. Jaa, mutta siis mä luulin, että tässä on jostain pisteistä kiinni, mutta jos kerta tyylipisteitä saa, niin sitten mä saatan pärjätä ihan loistavasti. Mä nimittäin meinaan haastaa sut meidän suorassa lähetyksessä tässä ja tänään.